jonkun mäennyppylän huipulla, josta menee alas taaksepäin Lillträsk Enduro, jota ei ole tuossa Strava-segmenttinä, mutta on ihan helmipätkä. Joo, ja Lillträsbergetin luonnonsuojelualue. Köypä täällä saa pyöräillä. Ja sitten Stravan puolella MC Taagibörstä ollaan jo polulla. Lisäksi tästä mistä lienee Trailforkista nyt tulikaan noin Garminin polut, niin metallimies menisi tästä puolta alas, mutta ei seurata sitä kokonaan. Oho, renkaat luistelee. Lillträsk Enduro alkaisi tästä. Sitten eri suunta. Ja sitten Taagibörstä menee tää metallimies oikein. Tämähän on hauska pätkä tämäkin. Ja sitten tästä oikein. Ja se Taagibörstan. Hupaisaa pätkää. Metallimies tulee tuolta oikealta takas tähän. Mentiin oikeaan suuntaan? Ei menty. Fiksumpi olisi tietysti nähdä mitä tänne se polku menee, kun tänne menee enemmän pyöräjälkiä. Onkohan se metallimies loppunut siihen, kun viimeistä oli se. Juuri on. Renkaat löytää pitoa, luisteleekin. Mikä on kiva. Huija. Hienon näköistä.